kompuroitte siellä oikein. No keihät on pirun vaaralliset, tekee saakelisti vahinkojen. No yrittäkääs nyt hyppii tänne niillä. Naa, perses! Ne niittas mut siihen ihan saman tien. Ei ollut mahdollisuuttakaan niinku väistää, että sieltä tuli kaksi sellaista. Niinku, yksi tommonen keihäs vie suurin piirtein puolet mun kestoista pois. Muistaakseni silloin, jos mulla on kaikki täydet, niin maksimi kestopistemäärät ja maksimi kestokyky tai joku semmonen, niin päin pois. Se on aika vaarallinen. Sinänsä. Sinne vaan. Sinne putoilette ja kuolette kivasti pois. Ei parane liian kauaks heittää, kun ne täytyy vaan tonne rokkoon viskata, niin ne kuolee siitä. Ei niitä mitään järkeä. Ai saatana sentään, kun toi sattuu. Niitä on mitään järkeä niinku hirveän paljon kauemmaks heittää. Mistä ihmeestä? Mistä se tuli? Mistä? Tuolta. Tuolta. Ei. Ei. Kuole, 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 kuole. Noin. Noin, loistavaa. Selvisikö mä nyt hengensä sitten tästä? Jei, selvisi hengissä. Päin tästä toi alas. Noin. Se voidaan käyttää kivasti tämmösenä alustana. Toivotaan, ettei hirveästi putoilla. Noin. Nye. Sitten mennään tosta noin läpitte. Haetaan täältä näin yksi semmonen holokroni. Noin. No, perhana sentään. Justiinsa, eli mun täytyy olla täällä. Muuten tää ei jostain syystä tahdo kohdistaa tohon. Laitetaan tää alas. Noin. Saa toimia sit. Wow, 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 oli lähellä. Laitetaan tää alas. Toivon mukaan mä onnistun nyt hyppään siihen sitten. On monta kertaa munannut tällä aika. Wow. Yes, sitten kaapusaistiin siitä itsellemme. Mun mielestä yksi hienommista noista asusteista koko pelissä. Vaan pitäisi päästä hengissä takaisin. Vittu, se oli lähellä. Okei, mä en varmaan pysty tonne asti ihan hyppäämään suorilta, joten... sori peli, mä haluan kohdistaa nyt tohon noin tuolla edespäin. Jos ihan ystävällisesti sihtaisit niinku... No ei, ei mikään pakko, että... Voit sä tähänkin sihtailla, että... Noin. Laitetaan tää alas. Sitten koitetaan hypätä siihen sillä, ettei pudota alas asti tästä näin, koska mä en haluaisi mennä uudestaan laita. No hei, jes, sit vaan tarttis... Oh. Oho. Tätä kameraa on kyllä pirun hankalaa välillä. Noin, mennään vähän eteenpäin. Itse asiassa mennään vähän taaksepäin. Pitää vääntää tätä pikkusen alemmas. Itse asiassa niin alas kuin saadaan. Tää on tossa noin ihan ok. No miksei vitussa tää hypännyt? Tää vaan luisti alas niinku kun saatana vittu sentä. No kuitenkin sieltä saa sen typerän holokroni. Ei mun sitä enää tarvi hakea. Kuolin kuitenkin, niin se on kai mulla kuitenkin nyt sitten niinku mukana. Kun mä kerran onnistuin saamaan sen sieltä, vaikka tipuin alas ja kuolin. Ottaa päähän vaan tämmönen saatanan pelin perseilku. Just toi viimeinen loikka, mikä mun täytyy tehdä, niin siinä sit täytyy pelin ruveta vittuilemaan tolleen. Ärsyttävää. Ärsyttävää. Hyvin ärsyttävää. Noniin, tulkaas nyt sieltä saatanan pelle tänne näin. Sinne vaan, saatana, kaikki sinne. No nyt terve siitä, niin noin, moro. Mä kyllä vähän pelästytin. Niin, niin, vähän pelästytin. No niin, lasket nyt alas, pääsee eteen. Tää nyt putoaa sitten tästäkin kai. No ei.
Katsotaas, onko se holokroni siellä vai ei. Onko se mulla taskus? Jep, se on mulla taskus, eli mennään eteenpäin. Tuli onneksi checkpoint. Että saatana sentää. Ärsyttäviä noin, joka pystyy imeen multa Force Powereita. Tai Force Energiaa itse asiassa. Saiks mä ne? Sain mä ne kummakin, loistava. Totta kai sä löit mun selkä. Vaan mennään ja raiskataan ne kaikki. Nonni. Noi, se meni hienosti. Vittu, kun se vispas semmosen saatanan keihän. Mä oon ihan siinä bossin porteilla, että se me... Enää tää alue enää, sit semmonen yks pikku paska käytävä pitäis mennä, niin sit pääsis bossilla. Tää tuottaa ongelmia noin. Itse asiassa tyhmä, että niin kun... Melkein vois sanoa, että nää pienet viholliset on pahempia kuin ne... Aha, mä nyt ne ei sitten respawninut ollenkaan. No, ei se mitään. Katsotaan, onks täällä mitään, mitä mä voisin poimia ylös. Ei, joten... Loikataan tähän näin. Siis niinku noin pienet viholliset on paljon vaikeampia, että mitä nää on. Noin. Me annetaan vähän sähköä lisää. Nää on ihan totaalisesti semmosia vihollisia, että näitä ei kannata yrittää millään muulla kuin tuolla sähköllä piestä, että... Ei mitään mieltä oo millään miekalla käydä piekseen. Näitä on kuitenkin niin vaarallisia tollain... läheltä ja sillä lailla, Force Lightningia vaan antaa City Powereiden tehdä tehtävänsä. Sitten väistää noin, mitä ne viskoo, niin tollai ihan vaan kylmän rauhallisesti. Et. Noin. Noin. Pitää vaan huoleen, että toi örkki on koko ajan tässä näköetäisyydellä. Toi automaattilukitus pysyy siinä, niin... Noin, sit vaan lopetetaan se tälleen. Jännästi. Pof. Haha, se siitä. No, siitä ei ihan tullut tota noin niin uutta kokemusta, se on mut melkein. Niin, avataas nää ovet. Hei. Ei niin silti niin hankala. No, okei, mä pääsen tästä näin. Täältä löytyy muutama spere, jotka täytyy kerätä. Tosta saatiin level up loistavasti. Täytyy vähän käyttää näitä apuna. Näitä nää saa toimia niinku tämmösen steppilatterina mulle. Pomppaan tänne. Tuosta joku ihmeellinen. Tuosta tuli ihmeellinen efekti. Noin. Oh, hitto, saanko mä... Mikä kristalli sieltä tuli? Oliko toi se sininen kristalli, se kaikkein paras niistä, mitä voi saada periaatteessa? Lightsaber attacks have a chance to deal extra electrical damage. No, otetaan se. Sähkövahinko on aina ok. Vaihdetaanpa kristallin värikin tästä näin. Tää on tuonne keltainen kristalli. Onks mulla se kullanvärinen kristalli? Oh. Sitähän se. Sitten käydään... kun siitä tuli tasokin kerta, niin pistetään Force Upgradeen sitten kanssa. Katsotaan, mitä sieltä niin kun pystyis ottaan käyttöön tätä tulevaa bossitappelua varten. Näistä ei mitään. Eps. Mutta mulla on kaksi näitä. Katso taas. Force focus. Each rank increases the maximum force energy. Itse asiassa otetaan tommonen ja täältä voitais katsoa, kun mulla on 5 pistettä näitäkin, niin voitais katsoa vaikka... Mitäs toi teki? Okei, napataan se. En mä tarvi tommosta. Mikäs tää oli? Okei, toi on hyödyllinen. Ja
ei toi on niin hyvä. Hetkona. Mitä tää tekee? Aa. Toi on itse asiassa ihan ok. No, hauska hyökkäys. Pitkään aikaan käyttänyt sitä, että se on hyvä semmosia pieniä heikkoja laumoja vastaan, että se sähköstyttää sen kohteen ja sen jälkeen räjäyttää sen niinku sillai sähkön avulla taivaisiksi tai palasiksi, niin se vaurioittaisi kaikkia sinne ympärille.